Flavonia, Flavors of Life. No niin, terve taas. Tänään on semmonen sateekana vuorossa, eli se tarkoittaa satee sitä, että siinä on pähkinäkastike. Ja itse ohjeessa, joka netistä löytyy, niin ei ole broilerit tehty mitään, mutta mä vähän jalostan sitä ohjetta. Eli tässä on broilerin fileitä maustamattomana. Mä maustan sen vienosti suolalla. Ja sen jälkeen vienosti juustokuminalla ja karrilla. Mutta mitään muuta mä en sille teekään sitten. Mutta eli grillataan tikussa nämä kanat ja sitten tehdään erikseen semmoinen pähkinäkastike. Meillä on täällä jälleen kerran varrastikut ollut likoamassa. Ja siinähän on semmoinen vähän pointti, että ne ei ihan niin helposti kärvähdä tuolla grillissä sitten. Mutta ne on ihan vedessä vaan kunnolla kostutettu. Homma toimii ihan hyvin. Jos tosin unohtaa laittaa niitä likoamaan, niin ei hätä ole tämän näköinen. Kyllä niitä pystyy käyttämään siitä huolimatta. Mutta sitten mä leikkaan nämä broilerit sopiviksi palasiksi, mitkä voi sitten taitella noihin varrastikkuihin. Ja tästähän se lähtee hyvin. Jos haluaa laittaa jotain vihanneksia tänne mukaan, niin siitä vaan rohkeasti. Mutta nyt mä mausteet, mitkä mä äsken laitoin, niin mä yritän ne kääntää tuonne sisäpuolelle, niin että ne ei pala silleen kovin paljon ainakaan tuossa paistettaessa tai grillattaessa. No niin, siis tämän ruoan pointtihan on ton kanan lisäksi, ja oikeastaan pääpointti muutenkin, on se sote-kastike, tai sateekastike, mitä me nyt halutaan, se kirjoitetaan satai. Niin siellä tulee pähkinöitä, eli suolapähkinöistä tehdään nyt murskaa. Mä teen taas veitsellä kerran, mutta jos on joku vatkain tehosekotin tyyppinen ratkaisu, niin se toimii ihan hyvin. Tai mortteli. Mutta mä painan tällä veitsen lappeella näitä vähän pienemmäksi ja sen jälkeen leikkelen. Sitten nämä kevyesti freesataan ilman lisättyä rasvaa, koska näissähän on sitä rasvaa ihan riittävästi. Sipulin, valkosipulin, inkiväärin ja chilin kanssa ja sitten kipataan kookosmaitoa vähän niskaan ja annetaan hautua niin kauan, kunnes se paksunee sopivaksi kastikkeeksi. Sitten se onkin oikeastaan siinä tää juttu. Sitten hiljaa. Sitten me maustetaan toi juustokuminalla ja karrilla. Sitten näitä myös vähän freesataan, mutta varotaan, ettei ne pala ja sen jälkeen kaadetaan se kookosmaito päälle. No niin, ja sitten otetaanpa kookosmaidon. Tää taikapurkki aukeaa yhdellä käännöllä. Oolalaa, nyt se on auki. Eli kaadetaan kookosmaito vaan pannulle ja näin. Sitten kun meillä on nämä marinoidut kanavartaat tai broilerivartaat, niin nehän tietysti grillataan myös. Eli ei muuta kuin laitetaan grillihikoille. Näihin voi laittaa pikkasen öljyä jos haluaa, mutta välttämättä ei tarvi. Ja broilerihan pitää aina olla kypsää kun se grillaa, eli tai paistaa tai miten vaan valmistaa ikinä. Se pitää aina tehdä kypsäksi saakka. Se pitää muistaa. Sitruunamelissa ja persilja. Ei enää muuta kuin annos vaan tehdään ja se lähtee sillä, että laitetaan kastiketta alle. Sitten me ollaan täällä tehty odotellessa vähän tämmöistä koristelua, niin laitetaan tonne ympärille vähän väriä. Ei silleen kauhean huonon näköistä mun mielestä ainakaan. Sitten meillä on täällä vähän sitruunamelissan lehtiä, laitetaan niitä koristeeksi tohon. Ja sitten ne kanavartaat tietenkin. Ai, tämähän oli kuuma. Kuinka hyvin pysyy pystyssä? Ei ollenkaan. No. Ehkä se on aika hyvä näin. Sitten laitetaan vielä persiliä tuohon ihan päällimmäiseksi. Tadää! Ja sitten tätä
väriksi. Niin ja tietenkin hei, koska meillä on suolapähkinöitä tuolla kastikkeessa, niin pitäähän niitä olla vähän täällä koristeenakin. Hyvät katsojat, kelpaako? Toivottavasti. Nimittäin tuoksu on ainakin loistava ja ennen kuin ruokailijat saadaan paikalle, niin rouhastaan vielä vähän pippuria tänne. Tää on niin iso mylly, ettei meikäläisen voimat tahan riittää. Wow. Ei muuta kuin hyvää ruokahapua vaan.